No hei, onpas kiva nähdä sinut taas siellä. Tänään ajattelin kertoa sinulle sellaisesta asiasta, josta monet lapset ja aikuisetkin ovat kysyneet. Joulupukin kirjasta, niin sanotusta nimien kirjasta. Minullahan on kirja kaikilta maailman kolkilta. Ja sinne aina tontut kirjoittavat kaiken mahdollisen sen vuoden ajalta. Ja sitä säilytetään korvatunturilla oikein sellaisessa turvallisessa paikassa. Ja muorella on yleensä aina mukana tonttukirja, jossa taas kerrotaan tontuista ja tonttujen tekemisistä. Nämä kaksi kirjaa ovat meille äärettömän tärkeitä, vai mitä Muori? Kyllä. Ja niistä me sitten aina professori Tontun ja kirjanpitäjä Tonttujen kanssa katsomme, että mitä on. Mutta onhan tietysti meillä uutta tekniikkaakin, kuten meidän ATK-tonttumme ja tietokonetonttumme ovat kaiken tallentaneet tuonne. Minnekäs sieltä olikaan pilveen jollekin sinne, niin. Enhän minä semmoisia muista, mutta osaan käyttää jopa sähköpostiakin nykyään. Mutta todellakin tämä nimien kirja on siitä jännä kirja, että vaikka se näyttää ohuelta, niin sinne mahtuu yllättävän paljon tekstiä ja myöskin kuvia. Joten muistakaahan olla kiltisti, sillä joulu on ihan kohta. Hei, nähdään taas huomenna.